Menossa Bandeisreitemppelille. All right. Täällä on aika vehreää. No täällä on mukavempaa joo, mutta täälläkin on väkeä. Thank you.
siinä paikallismarketissa hakemassa hieman juotavaa ja päädyin seuraaviin ratkaisuihin. Tässä on oivallista Cambodia olutta, paikallista tietysti, $1.60, 0,7 pottu, oivallista kuraa, mutta sitten tein löydön Mekong viski. Gold Label, ei mitään turhaa pahinta huttua. Hinta $1.50. Testataanpas. No. Hieman polttoainemainen.